Olen kirsikka. Puhu minulle. Ei, sitten luulin sinun olevan mykkä. Milloin minusta on tullut näin tyhmä ja puhunut hölynpölyä? Todellakin, mutta... Miksi olet pitänyt suusi kiinni tähän asti? En usko, että ymmärrät. Mikä sinua vaivaa? Että tämä parantaa myös nokkosjuttumaa. Kerron sinulle. Alkaa paistaa. Päästäänkö ulos leikkimään? Se just housuun! Missä on unelmien prinssi? Wow! Etkö sä vois naista? Ja puiden puolesta. Kapitan! Antaa mennä! Princess! Olikami!